tänään Lukko voittaessaan menee sensaatiomaisesti SM-liigan loppuotteluun. Täällä on runsaasti raumalaisia, mutta siitä huolimatta aivan sellaista etelämaalaista tunnelmaa täällä ei ole kuin Rauman hallissa oli viime ottelussa, jonka Lukko riemukkaasti voitti. Sieltä Mesös nousee vauhdikkaasti tuo vasemmalta, hakee syöttöpaikkaa, panee Torkille, Torki laukaisee suoraan syötöstä ja maali! Lukko johtaa 0-1, Allan Mesös syöttää vasemmalta, Jari Torki laukaisee. Syrjänen hyökkää ja Torkki korjaa. Sitten Torkilta harhasyöttö, Mika Nieminen nousee, tuomennoksen ei saa häntä kuriin, Syrjäsen laukaus ja maali, 1-1. Ja Kai Syrjänen on tuo mies, joka tuon 1-1 tasoituksen tekee. Tasoitusmaalin syöttäjäksi merkitään Mika Nieminen, näin uskoisin. Lukolla oli tuossa erän loppupuolella vielä yksi erinomainen maalitilanne, kun Arto Heiskanen pääsi 2-3 metristä laukaisemaan. Kiekko kuitenkin jotenkin merkillisellä tavalla lipui ohi maalin ja sitten Lukko tulee. Tommila pistää sinne Heiskaselle, laitan nappisyöttö, Heiskanen kaartaa maalille ja laukoo vasemmalta ohi. Mesös maalin eteen ja Ari Vuori tekee Lukolle 1-2. Kiekon Forssille, Fors kiirehtää hyökkäämään. Pitää taitava pelaaja, antaa sinne Torkille. Nyt olisi Beland maalilla. Tilanne meni siinä mielessä ohi. Ja sitten Villa. Ja Villa tekee maalin. Ismo Villa vie Lukon 3-1 johtoon. Lähtee tuomaan Ilveksen alivoimatilanteessa kiekkoa, mutta Hämäläinen ottaa häneltä erittäin hienosti. Käyttämättä pätkääkään väriä otetaan. Nyt olisi toisella puolella tulisi Lukolla 3-1 vastaan hyökkäys. Tammila laukaisee 4-1 Lukolle! Tulee tuonne keskelle. Tommila saa sen verran mailaan väliin, että siitä ei synny välittömästi pahaa tilannetta, mutta Ilveksen hyökkäys jatkuu. Neuvonen. Helminen kiertyy tuonne maalille ja sinne se menee. 2-4. Kavennusmaali Ilvekselle. Matti Fors on ensimmäinen raumalainen, joka sen voi estää. Hän voi ottaa kiekon Mika Niemiseltä pois tästä aloituksesta. Lukko sen saakin, Villa. Häneltä kiekko kuitenkin karkaa, lumme kaatuu raumalaisesta onneksi ja nyt tulee Lukolle 2-1 vastaan tilanne. Torkki ja Villa tulevat, Torkki laukoo itse ja maali! Lukko johtaa 5-2! Jalo pistää näppärästi sinne Jalolle, Jalo hieno syöttö keskelle. Sieltä pelin on hypännyt Hannu Kuronen, kun Jari Torkki murtautuu läpi. Tekeekö Toke hätrikin ottelussa? Kyllä tekee! 6-2, Lukko menee loppuotteluun. Jari Torkki on tehnyt hattutempu tässä kamppailussa. Nyt on kyllä vaikea saada Lukolle 5 miestä kentälle, sillä siellä myllystä jo halataan. 6 miestä on tällä hetkellä kentällä. Otetaan nyt sieltä yksi mies pois, niin saadaan tuo kiekko kerran pudotettua jäähän. Sitten nyt peli on päättynyt, Lukko on voittanut sen jälkeen 6-2. Turha tässä nyt enää on viivytellä. Ja näin se on loppunut. Tästä se alkaa. Raumalaista jääkiekkohistoria on tehty Tampereen Hakametsässä. Rauman Lukko on voittanut ottelun maaliin 6-2. Tämän raumalaista jääkiekkohistoriaa. Tässä on mitaliriemua ja siellä on mitalivalmentaja Matti Keinonen. Ja siellä oli joukkueenjohtaja Ari Salmesvirta. Koko Lukon vaihtopenkki ja huoltojoukot juhlivat ja kannattaa juhlia. Tässä ei nyt ole kiirettä palkintojen jakoon. Viimeisen erän torjunnat Tammi 15, Myllys 6 osoittavat sitä, että Lukko oli tässä loppujen lopuksi murskaavan ylivoimainen. Se voitti Tampereella 4-1, se voitti 6-2, kukapa olisi uskonut. Raumalaiset vielä kannustavat villisti raumalaisia pelaajia tuolla jäällä.